Ja aloitellaan niin, että Pentti ja Annikki Saalsten, olkaa hyvä. No niin, Juhani. Ensinnäkin sanon tällä, että 60 vuotta täytät, 50-vuotiaalta näytät. Jalka nousee kuin 40 ja muisti on kuin 30. Kiitos Juhani, kun sä näitä järjestit tätä, nämä juhlat, Harkoveen näitä syntymäpäivän juhlia. Täällä missään vietetään, ei kukaan halua enää tätä niin isoa asiaa tehdä, että alkaisi leipomaan. Ja kiitos Annelle ja porukalle, kun on hyvät kakut syöty tässä. Ja kiitos Jumalalle siitä. Ja Juhani on meillä on yritys, tällainen pakkausyritys, ympäri maailmaa lähetetään tavaraa. Ja Juhani on täällä meillä töissä kanssa ja täytyy kehua, että Juhani on hyvä työntekijä. Ja nyt eilen, kun hänen kanssa juteltiin, hän on tuolla kentällä lastamassa, niin hän on kenttäpäällikkönä siellä. Et kiitos siitä Jumalalle, että saat tittelin sitten siellä, kun sieltä meiltä lähtee porukkaa kuitenkin osittain alle eläkkeelle. Ja meillä on tällainen 15-20 sillä välillä työntekijöitä ja Juhani on tällainen evankelista ja hän siellä poikien kanssa juttelee ja sanoo, että rukoilkaa, että riittää työtä koko ajan ja voin sanoa, että Jumala on siunannut meitä, mä olen 25 vuotta pojan Samin kanssa vedetty tätä firmaa ja on hyvin mennyt ja olen todistanut monessa paikassa, että kun Jeesus on yrityksen johtaja, niin ei hän voi huonosti menestyä ja näin on käynyt. Että tässä korona-aikanakin, niin vaikka meillä oli ylikuormaa jo silloin ja toiset valittiin, että ei ole töitä ollenkaan, mutta kiitos Jumalalle, että meillä on ollut. Ja sitten mä olen vaimoni palkannut rukoilijaksi, mutta se on vaan leipäpalkalla. Vähän Juhanikin on kova rukoilemaan ja muuta, mutta ei hän ihan leipäpalkalla kylläkään. Täytyy vähän liksaa maksaa kanssa. Juhanilla on paljon tehtäviä, että on työssä ja sitten on evankelistainen ja sitten hän soittaa ja laulaa ja aika paljon on hänellä sitä työtä, että Jumala siunatko sinua näissä töissä, että missä on, että kun meilläkin olet työssä, niin että jaksat ja tätä työtä tehdä. Ja voin sanoa, että kyllä tässä vielä 10 vuotta, jolla kättä vielä lyöty päälle, että 10 vuotta vielä meillä töissä on, jos Jumala sua, niin sellainen, että olet ihan tervetullut sitten meille tekemään tätä hyvää työtä, mitä Jumala on antanut, ja hän ei vaan kerju poikia kanssa täällä, että meillä on aika monta uskossa, mutta ei ole kaikki, toiset on askossa vielä, ja Juhani on vielä töitä paljon tehtävänä siellä poikien joukossa. Niin sitten voin kertoa, että meillä täällä on joka lauantaina kello 17 on Agape sydämen illat, on puhuja ympäri Suomea ja jossa on välillä ulkomailtakin. Et tervetuloa sitten semmoinen osa on täällä ollutkin meillä näissä illoissa. Ja nyt sitten ensi lauanta onkin Juhani sitten puhumassa täällä ja sitten on muita kanssa sitten sen jälkeen. Mutta ei muuta kuin en pitkitä tätä puhetta niin pitkälle kuin täällä muitakin paljon, että Jumalan siunattua jatkoa, Juhani, olet hyvä työntekijä ja siunausta perheelliseen, että
että ne jaksaa kanssa olla sinun luona ja rukoilla. Ja muistetaan rukoilla tuonne Juhanin ja perheen puolesta, että se on tärkeää, että on paljon rukoilijoita, niin Jumalakin muistaa sitä sitten meitä sellaista. Mutta nyt sitten meillä on tapana ollut tässä lauantai-illossa, että miesten kuoro, että kaikki miehet tänne, ei me pakoteta ketä kaksi laulua lauletaan, että ne on kirkas aamu pian koittaa ja taivas on uskoni määrä. Mulla on täällä ja otetaan noita kirjoja. Tervetuloa kaikki miehet tänne, että vaikka ei paljon ääntäkään tule, mutta lauletaan yhdessä vaan. Kirkas aamu pian koittaa ensin. Onko kaikki? 15. Jaa, 16. Äsken jo. Matkalle en tahdo jäädä, kaukaa jo.
Tosiaan tässä nyt on jo onniteltu, mutta mä sanoinkin, että yhä nuoremmat ihmiset täyttävät 60 vuotta. Ja ajan kuluhan on aina ongelma. Savolaispojalta kysyttiin, että kuinka vanha sä oot, niin poika sanoi, että 3 vuoden, että niin ne vuodet vaan männyt. Niin se huomasi sen jo sen ajan kulun 3 vuotena. Mutta tässä on kokeneita uskovia. En nyt oikeastaan puutu tähän. Mä otan ton Intian. Mä oon tavannut tämän pastorin, en häntä sillä tavalla tunne, me ollaan, tehdään Intian työtä. Mutta sen mä sanon, vaikka mä nyt lähden vuodesta 2005, niin mä puhun lyhyesti. Mä istuin Maijan kanssa Vorsan vapaa kirkossa. Ja meidät oli käsketty sinne tekstiviestillä, tulkaa meille, Eila Murtolahti käski, ja mä sanoin, että mä oon näitä ulkolaisia puhujia kuullut ihan tarpeeksi, mitään, paljon lupaa ja mitään ei jää. Ja sitten kuitenkin kun oli tuttuja, niin mä ajattelin, sitten Maijan kanssa keskusteltiin, että no mennään kuuntelemaan sitä. Ja mentiin sinne, siellä oli sitten lyhyt Intian näköinen mies. Hän oli pastori Jakob Marinini. Ja ehkä 3 minuuttia se mies oli puhunut. Ja mä totesin, että hetkinen, että tämä on Jumalan mies. Siinä oli semmoinen voima siinä puheessa. Sinä iltana Jumala laski mun sydämelle Intian niin vahvasti, että mä itkin sen loppuajan, mikä mä olin siellä, ja mua hävetti. Pöyhin kyyneleitä tämän tälläin käyttää. Ja siitä lähti tavallaan se Intian työ, ja sitä on tehty, en puutu siihen enempää. Mutta Jakob Marinen oli meillä 4 päivää. Hän sanoi, että enää ei voi pistää sähköpostilla, mikä on todellinen tilanne, vaan hän oli Tanskassa, Ruotsissa ja Suomessa sitten, ja meillä sen 4 päivää. Niin, nyt joo, hiljattain. Ja hän sanoi, että heillä on 10 000 lasta siellä, 6 500 on orpokodeissa ja 3 500 koulutetaan sitten päivittäin, ne käy koulua. Sanoi, enää ei kannata, ei pysty tekemään enää orpokotia, kun valtio vaatii hotellivarusteet sinne tavallaan.
Niin nyt valtio on tehnyt Intiassa sillä tavalla, että kamerat on tulleet sinne, evankeliumia ei lapsille julisteta. Ja jatkuva kameravalvonta ympäri vuorokauden. 6,500 lasta. Ja ennen oli sellainen asia, että opettajat tykkää aina siitä, kun mä sanon, että siellä ei ole häiriintyneitä lapsia. 1200 siellä Tanikellassa ja Aiderabadissa 1200 orpolasta. Mutta siinä on se, että 6 aikaan alkaa ylistyksellä se homma. Ja aamuhartaudella. Se kestää tunnin. Ilmapiiri on se, että kun Jumalan hengen ilmapiiri on niissä orpokodeissa, se eheyttää ne lapset. Amen. Amen. Nyt me ollaan Suomessa siinä tilanteessa, että Jeesus on viety päiväkodeista, kouluista ja kaikista. Joo. Ja mikä on jälki? Opetusministeri sanoo, palkataan psykiatria, kouluavustajia, koulupsykologia. Ei ole ratkaisu se. Ihmisvoimin tätä ei enää siirretä. Meidän ainoa toivomme on laajamittainen herätys. Amen. Ei auta enää mikään muu. Amen. Mutta se on ihmeellistä, kun Intiassa ne tulee ääriolosuhteista ne lapset. Ongelma perheistä kaikki. Ja eikä kauaa mene, kun Jumalan henki eheyttää ne. Amen. Ja kaikki se järjestys, mikä siellä on. Niin se on ollut siunattua työtä ja Juhani on nyt mukana siunatussa työssä. Joo. Nimittäin se on sellainen asia, että heimoalueella 70% on lukutaidattomia. Silloin se seurakunta on valtava kasvun paikka. Ja kun me Suomessa kuuntelee ihmisiä, mä en nyt kerinnyt tulla kokoukseen, kun oli niin kaunis ilma, mun täytyy tehdä puutarhatöitä. Sitten tuli joku sukulainen kylään tai mitä tahansa. Minä olen tavannut Intian siinä suurimmassa seurakunnassa, mikä sillä alueella on, semmoisen vanhan naisen, mikä kävelee joka pyhä 3 tuntia suunta kirkkoon, Jumalan palvelukseen. Amen. Ja kotiin jo, 2 3 tuntia. Vanha nainen. Asenne pitää olla kohdalla. Ystävät, meidän pitää tehdä parannusta meidän ajankäytöstämme, rukouksesta ja Raamatun luvusta. Me elämme aikaa, jolloin Jumala puhdistaa yksilöinä ja seurakuntina. Meitä valmistetaan Jeesuksen takaisin tuloon, ja se ei ole aina mukavaa lihalle. Mutta me ollaan nyt siinä tilanteessa. Me ollaan aivan kuin siinä ovella, että Jumala laskee voimansa. Se ei ole kaukana enää. Halleluja. Mutta meidän täytyy tehdä se asia, että me totisella sydämellä etsimme Herraa. Amen. Eikä sillä tavalla, että me harrastetaan, niin kuin mä sanoin, että sunnuntai-kristillisyys on tätä uutta kristillisyyttä. Vaan se, että syvempään Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Amen. Jumala teitä jokaista siunatkoon ja erikoisesti Juhania ja Anne. Kiitos. Aamen. Jumalan rauhaa teille kaikille. Vähän Porin terveisiä. Joo, meillä on Ahosen Riitta elämän eliksiiristä meidän kuskina. Mä olen Joona Isotorpi ja kaunis osapuoli Paula on sitten tuolla Riitan vieressä. Ja myöskin heidän puolesta ja itseni puolesta parhaimmat onnittelut Juhani sulle. Ja kun ajattelin, että nämä syntymäpäiväjuhlat, niin muutenkin se mieli vähän sanoo, että nämä on tämän pyhän hengen ilta. Minä koen ja aistin Jumalan hengen läsnäolon täällä. Vähän semmoinen profeetaalinen henki. Jotenkin jotakin sellaista tuolla sisimmässä, että meidän sydämemme pitää jollakin tavalla hiljentyä, vaikka tämä on tämmöinen juhlatilaisuus. Jotenkin tuolla sisimmässä semmoinen, että Herralla on asiaa. Ja tämä, niin kuin ollaan sanottu, että mikään ei ole sattumaa, että kaikki on Jumalan käsissä, ja koska hän on jo siellä äidin kohdussa
valinnut jo. Hän tietää, mitä tekoa Juhani on ja kutsunut. On niitä, jotka haluaa väliä aliarvioida, mutta kun kutsu tulee ylhäältä Herralta, niin sitä ei voi kukaan mitätöidä millään tavalla. Amen. Juhanin mä oon oppinut sillä lailla tuntemaan, että sieltä löytyy sitä huumoria, semmoista hauskuutta, mutta myöskin vakavuutta. Ja omalla kohdalla täytyy sanoa, että mä olen uskaltanut olla oma itteni. Ei tarvi jännittää se Juhanin lähellä, mitä se ajattelee tai sanoo tai kokee, vaan saa olla ihan oma itsensä. On helppo lähestyä Juhania. Mä uskon, että moni sitä työtä, mitä Juhani on tehnyt, sitä vankilalähetystyötä ja saanut olla siinä Jumalan asettamissa valjaissa, niin varmaan kokenut samaa, että on hyvä ja helppo lähestyä. Ja semmoista se pitää olla jokaisella. Kynnykset pois, jos hiukankaan on semmoisia rappusia, mistä et tahdo päästä, niin pois. Koska me saamme levätä ja olla siinä Kristuksen antamassa tasapainossa. Me elämme sellaisessa ajassa, että se suunnattoman suuri voima ei näy tulevan meistä, vaan Jumalasta. Ja siihen Herra kutsuu kansansa niin, että se saa ylösnousemus voimassa nousta pyhässä hengessä. Ahtaalta avaralle ja puetaan ylistyksen vaippaa ja kiitoksen ja alkaa murtukaaita. Hallelujaa. Ollaan nähty niin paljon, mitä sieluvihollinen tekee, mutta me emme suostu katselemaan enää sitä, vaan meidän henkeemme nousee, halleluja, Herran pyhyys. Se laskeutuu ja kirkkaus ja alkaa sulamaan sellaiset, mitkä ei ole Herrasta. Kristuksen verihaavat. Siinä on se siunaus. Niiden lepäviä, siunaavien käsien alla tuntea tuo veriarmo, Golgatan armo, kuinka se huuttoo. Ja me emme huoli muuta. Jeesus itse sanoi, että viimeisinä aikoina tulee vääriä Kristuksia. Mutta me haluamme julistaa sitä, mistä me tunnemme, niin kuin laulun tekee hänen haavoistaan. Me tunne, joka tähteni Golgatalla sai. Sellaista Kristusta. Ja sitä niin kuin evästä Juhanille pidä siitä kiinni, minkä olet saanut ja oppinut ja kokenut. Sinä kuulet hyvän paimenen äänen. Se on hellä, se on rakastava ja se rakkaus, mitä Jumalan henki on sinun istuttanut. Tyhjäksi menet ja tyhjyyttä koet, mutta sulla on vain antaa se, ei mitään muuta. Se, mitä ylhäältä on sinulle annettu. Tällainen ajatus täältä sananlaskuus. 3. luvusta. Autuas se ihminen, joka on löytänyt viisauden, ihminen, joka on saanut taidon. Sillä parempi on hankkia sitä kuin hopeata, ja siitä saatu voittoon kultaa jalompi. Se on kalliimpi kuin helmet, eivät mikään kalleutesi sille, perä sille vertaa. Pitkä ikä on sen oikeassa kädessä, vasemmassa rikkaus ja kunnia. Sen tiet ovat suloiset tiet, sen polut rauhaisat, kaikki tyynni. Elämän puu on se sille, joka siihen tarttuvat. Onnelliset ne, jotka siitä pitävät kiinni. Sen tiet ovat suloiset ja polut rauhaisat. Sellaista rauhan ruhtinasta, sellaista ristiinnaulittua Kristusta sinä saat julistaa tästäkin eteenpäin. Hallelujaa. Ja Herra, siunatkoon sinua rakkaasti, sun perhekuntaasi, annevaimoa, lapsia, kaikkea. Ja niin kuin tässä esille tuotiin ja on tullut, niin muistetaan myöskin esirukouksin ja ottakaa se oikein sydämelle, ettei se ole vaan, että pidetään peukkuja pystyssä, vaan se ymmärryksellä viedään. Ja jotenkin haluan vielä sanoa, että jokaista, joka evankeliumin työssä palvelee, tekee Jumalan valtakunnan työtä, vastukset on kovat ja vihollinen koittaa lannistaa ja tehdä voimattomaksi.
Mutta kun sana opettaa, että täyttykää hengellä, se on päivittäistä ja se on ihanaa, kun se tulee käskymuodossa. Ei lähdetä lusikalla kaivamaan, vaan Jumalan henki haluaa täyttää meitä ja täyttäkö teitä jokaista niin, että te saatte se juhlamielen. Tämän päivän Herra on tehnyt. Siunausta, olkaa siunatkaasti. Joo, Jumalan siunausta teille kaikille ja on todella mahtavaa olla tällaisissa juhlissa, jossa julistetaan evankeliumia ja Jumalan sanaa. Tämä on vissiin, en tiedä, onko tämä ensimmäiset tällaiset synttärit, missä olen saanut olla mukana, jossa päivän sankari on uskosa ja evankelista ja Jumalan mies, niin on todella hienoa ja olla täällä mukana. Ja mulla olisi yksi semmoinen laulu, jonka mä tahdon runoilla, yritän siellä ainakin. Mulla oli yksi ystävä tuolla Australiassa, niin hän sitten laulut hän sitten sahalla soitti, mutta mä yritän nämä laulut sitten runoilla vuorostaan. Ja ennen kuin mä menen tähän, niin Juhanihan nytten on täyttänyt 60 vuotta. Ja hän varmaan ajattelee, että tässä on nyt tätä ikääkin tullut jo. Mutta mulla on yksi semmoinen Raamatun paikka, joka avartaa sua, että ei tässä ole vielä loppusuoralla. Se on ensimmäinen Mooseksen kirja, 6. luku ja 3. jae kuuluu tällä tavalla. Silloin Herra sanoi, minun henkeni ei ole vallitseva ihmisessä iankaikkisesti, koska hän on liha, niin olkoon hänen aikansa 120 vuotta. Amen. Tuohon, mitä Jorma Rämö sanoi, niin tahdon yhtyä siihen ja teidän kaikkien kanssa, että Jeesuksen tulo on todella lähellä. Ja se syy, miksi meikäläinen tuli tänne Suomeen, oli se, Jumala näytti mulle näyn herätyksestä. Ja Suomeen tulee valtavan suuri herätys. Niin suuri, että oltiin Oulun kentällä. Ja se Oulun urheilukenttä Tuira, jos joku tietää, niin se oli ihan täynnä ihmisiä. Ja siellä oli kokous. Mutta sen kokouksen aikana tapahtui jotakin ikävää Suomelle, josta nyt en sano yhtään mitään. Mutta me olemme, kuulkaa, herätyksen kynnyksellä. Ja niin kuin tuolla 1920 Turussa tuomiokirkossa tämä Gustav Johansson, arkkipiispa, te muistatte sen, mitä hän sanoi, tuli 3 niin kuin miekan iskua Suomen kansalle ja se kolmas oli sitten sitä, että jos Suomen kansa ei tee parannusta, tarkoitan Suomen uskovat kristityt, palaa takaisin Raamattuun, täytyy pyhällä hengellä ja tee parannusta siinä missä pitää parannusta tehdä, niin se miekan pisto, se kolmas pisto menee kahvaa myöten. Että muistetaan tämä, että tehdään parannusta todella ja etsitään Herraa. Ja tiedätkö, mitä mulle Herra sanoo, kun mä nyt olen tullut Suomeen, niin minkä tähden, juuri sen herätyksen tähden, niin mä valitin yhden kerran sitä, että milloinhan se tapahtuu. Ja onhan tässä tätä aikaa jo kulunut. Niin että mulla oli vähän niin kuin purnausmieli. Niin sitten hiljentyin siinä purnauksen keskellä ja pyytelin anteeksi sitä purnausta. Ja sitten tuli sanatkin minulle. Ja se sanoo, ja se on avain herätykseen, meille jokaiselle henkilökohtaisen herätykseen ja sitten seurakuntien herätykseen. Niin haluatko kuulla, mitä hän sanoi? Joo. Kyllä, no niin. Hän sanoi näin, kunhan asia menee siihen tilaan, että sinä etsit minua koko sydämestäsi, mielestäsi ja voimastasi. Piste. Se oli se herätyksen avain. Jos me lähdemme tähän Jumalan seurakuntana etsimään henkilökohtaisesti me jokainen, niin tulee ensiksikin henkilökohtainen herätys ja sitten seurakuntaherätys ja sitten maata koskettava hengen vuorotus sen perusteella.
Joo, näin se on. Jumala siunatkoon teitä. Ja nyt tästä, kun laulettiin noin väkevästi, kiitos Pentti noista laulun sanoista, ja se osoitti siitä, että me ollaan samassa hengessä mukana odottamassa Herran tulemusta. Amen. Ja ne laulut oli todella väkeviä. Mäkään osaa laulaa, mutta tuolla jemmassa tuolla takana niin pystyi vähän laulamaan siellä oikein reilummin. Joo, no minulla on nyt tämä laulu Kuninkaan askeleet. Ja sen on Jorma Uimonen alkojaan jossain vaiheessa saanut sen Herralta. Niin mä tahdon sen tähän aikaan, sopivaan aikaan tulla nytten esille tässä runovuorossa Jormalle ja meille kaikille. Juhani. Joo. Halleluja, mutta täytyy vähän keskittyä tähän. Niin tämä on Kuninkaan askeleet, ja sitähän me odotamme. Askelten kaikuvan jo kuulen, saapuvan mä tiedän Kuninkaan. Yllättyvän useimpien luulen, joutuessaan hänet kohtaamaan. Valvokaa, valvokaa ja rukoilkaa, yllättäen saapuu Herra. Askeleet jo kaikuvan jo kuulen, saapuvan jo tiedän Kuninkaan. Askeleet jo lähemmäksi saapuu, kohta saamme nähdä Kuninkaan. Taistelut kun silloin viimein laatuu, saapuessa rauhan ruhtinaan. Valvokaa, valvokaa ja rukoilkaa, uskoville koittaa riemu. Askeleet jo lähemmäksi saapuu, kohta saamme nähdä Kuninkaan. Askeleet uuden vallan tuovat, mieletön vain sitä vastustaa. Uuden taivaan Herran kädet luovat, maankin Herran kädet uudistaa. Nyt on aika nöyrtyä. Nyt on aika nöyrtyä. Nyt on aika nöyrtyä. Nyt on aika nöyrtyä. Synnin vallan Jeesus murtaa. Askeleet uuden vallan tuovat. Mieletön vain sitä vastustaa. Aamen. Olen siunattu. Oli hienoa, että kutsuit. Jumalan kunniaksi sanoa, että kuinka tämä tuli, että tämä, nämä laulun sanat ja näin. Tässä puolitoista viikkoa sitten, keskiviikko yönä, kun niin kuin te tiedätte, että mehän me emme nuku monestikaan, että me rukoilemme. Niin yhtäkkiä rupesi vaan, tämä laulu rupesi soimaan mulle. Ja sitten mä rupesin näkemään Jeesuksen viitanliepeet. Jeesuksen viitanliepeet ja mä näin ne sandaalit. Ja kun mä sen kosketuksen sain taivaasta, niin mä rupesin sitten, mä muistin, että mulla on jossakin yksi CD ja se oli mulla lainassakin vielä ja netistä ja joka puolelta mä rupesin etsimään tätä laulua. Mä uskon, että Jumala haluaa tämän laulun kautta puhutella meitä. Amen. Hän haluaa muistuttaa meitä, kuinka lähellä on se Jeesuksen tuleminen. Matti Vendeliin ja sitten Jukka Silvola, niin teidän puheenvuoronne. Aloitatko sä, Matti? Hyvää iltaa ja onnea, Juhani veli.
Tämä tuli vähän yllätyksenä. Kaikki tietää, että on Euroopan huonoin syntymäpäivä puhuja. Sen verran voin sanoa, kun olen oppinut tuntemaan sinua, Juhani, että olen positiivisessa mielessä erittäin kateellinen. Sä pystyt monenlaisiin asioihin, mihin tilanteisiin en voisi kuvitella itseäni, koska en täyttäisi niitä mittoja. Niin pitemmittä puheitta, oikein hyvää syntymäpäivää ja nostaako seisomaan ja siunataan Juhani. Se on minun lahjani sinulle. Kiitos taivaan Isä, että saamme lähestyä Jeesuksen nimessä sinua, kaikki valtias. Ja saamme siunata Juhani veljää ja hänen perhettä tänä iltana ja tästä eteenpäin. Isä, mä rukoilen, että voitelu lisääntyy ja toiminta-alue lisääntyy, Herra, ja kaikki viisaus ja ymmärrys lisääntyy ja armolahjat lisääntyy. Herra, kiitos, että ihmeet ja merkit ja tunnusteot ja voimateot lisääntyvät, Herra, ja avaat, Herra, kenttää aina maailman ääriin asti. Aamen. Saatte istua. Aamen. Juhani, sä oot vähän niin kuin Joosua ja Kaalebi, joissa oli erilainen henki. Uskon henki. Aina kun ajattelen sua tai rukoilen sun puolesta, niin tulee mieleen Kaalebi tai Joosua, koska niissä oli se voitelu. Ole siunattu. Kiitos. Niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille jokaiselle. Ja tosiaankin on ilo ollut olla täällä tänään ja kuulla kaikkia näitä väkeviä puheita, todistuksia. Ja mä sain Juhanilta henkilökohtaisen kutsun tulla tänne ja hänelle vastasinkin, että on Tampereella katulähetyksen kokouksessa, että tulen, jos sieltä pääsen ajoissa paikalle. Ja tulinkin sieltä sitten suoraan vähän myöhässä, että ihan alkuun en ehtinyt. Sen tähden, niin kuin näette, niin myöskään juhlapuku ei tullut nyt mukaan, että olen ihan tällä tavalla. Onneksi huomasin, että täällä ei ollut ihan niin tiukka pukukoodi tällä kertaa. Siellä, missä Herra henki, niin on vapaus. Mutta sanotaan näin, meillä on yksi pukukoodi. Pukeka päälle ne Herra Jeesus Kristus. Ja me saadaan varmaan kaikki olla puettuna hänessä. Halleluja. Ja siinä ei ole erotusta lainkaan. Todellakin niin tuon terveisiä etelästä, eli Hangon katulähetyksestä. Ja tosiaankin tämä on ehkä yksi tämmöinen sektori, mikä yhdistää niin kuin Juhania ja ehkä itseänikin tietyllä tavalla katulähetystyö. Ja todella iloitsen siitä, että Juhani, joka on tämmöinen väkevä Herran soturi, väkevä veli Herrassa ja on evankelista. Ja tässä maassa ei ole yhtään liikaa evankelistoja. Niin kuin on puhuttu, niin meillä on aika on paha, aika on vähän. Ja meidän on nyt otettava vaari otollisesta hetkestä. Ja todellakin jokainen tekee omalla paikallaan niin kuin tärkeää työtä. Mutta todella niin mä iloitsen jokaisesta evankelistasta tässä maassa. Ja Juhani on siinä hyvin tärkeässä roolissa. Et Herra, runsaasti sua, sun perhekunta siunatkoon, täyttäköön sillä pyhällä hengellä ja tulella, todella, että sä pysyt palavana niin kuin sä olet, ja se on aina niin kuin ilon aihe. Mutta mulla on mukana tällainen, se on se sanoma ristin voitosta, hallelujaa. Sanoma rististä, se on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Meille, jotka uskomme, se on Jumalan voima. Ja meillä tuolla Hangossa on sisar, jolla tuli se ajatus, että ruvetaan tekemään tällaisia näin ristejä. Ja meillä on siellä semmoinen puuverstas, missä tehdään, meillä on vähän kahta kokoa näitä. On varmaan tehty nyt, en osaa ihan tarkkaan määrää sanoa, mutta yli 50 kappaletta näitä. Ja näitä on sitten siunattu ja lähetetty. Niitä on mennyt jo ulkomaita myöten. Ne on Saksaa ja Ruotsia ja Suomessakin eri puolille. Ja lisää tehdään. Että tämä saako olla semmoinen puhuttelu siitä, ettei totuus unohdu. Ja se, että tänäänkin on laulettu, tämä oli Kolkatan veressä, voima on, niin jollain tavalla aina se, että me korotetaan Jeesusta ja hänen pyhää vertansa. Että me tunnetaan Jeesus, hänet, joka oli ristiinnaulittu,
mutta kuitenkin ylösnoussut. Ja siinä voimassa me saadaan mennä niin kuin eteenpäin täällä. Aina siihen asti, kunnes hän tulee noutamaan seurakuntaansa. Ja ajatelkaa, mikä tärkeä tehtävä meillä on, ihan jokaisellakin. Me joudutamme Jeesuksen paluuta, kun me tuomme ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaan, armoon, elämään, syntien anteeksi antamukseen. Ja mikä sen ihanampaa, niin kuin puhuttu näistä alttiuden kengistä, että se, että on ne alttiuden kengät, ja kengät pysyy jalassa. Halleluja. Siis ei voi olla sen mukavampaa, ihanampaa. Saa olla kertomassa Jeesuksesta. Ja se, että osataan ottaa vaari siitä tilanteesta, tilaisuudesta, hetkestä, milloin meillä on se mahdollisuus vielä kertoa. Niin kauan kuin vielä voidaan kertoa. Ja kiitos Herralle siitä, että vielä se on mahdollista. Vielä on, työ on vielä kesken. Ja mä haluan jättää tämän nyt Juhanille muistoksi. Ja tässä on vielä viittaus tähän toisen Timoteus-kirjeen 4. lukuun, jossa sanotaan niin jakessa 5 jotenkin siihen tyylin, että ole raitis kaikessa, kärsi vaivaa, tee evankelistan työ ja toiminta virkasi täydellisesti. Olkoon se, Juhani, sulle rohkaisuksia. Ei muuta kuin runsasta siunausta ja jatketaan eteenpäin. Sä luovutat sen isän. Kyllä. Teillä ajattelin ensin lukea onnittelurunoa Juhanille. On syntymäsi päivä tää, sua kaipaan sydänystävää. Mä kaiken kaunin, mikä jää, on ikuista ja pysyvää. Sen toivon sulle matkalles, sen antaa Jeesus lapsilles. Kun lähellä on Jeesusta, niin lähellä myös sinua. Tää usko sinne yhdistää, se kestää vaikka olisi myrskysää. Ei koskaan voisi sammua, kun Jeesus meillä on turvana. Aamen. Ja sitten lausua vielä sanasi loiste. Ah, kuinka kiittää voisin suuresta armostas ja veisata kun soisin sun Herra kiitostas. En armoas avaruutta voi koskaan ymmärtää, se ainoa suurta uutta, se ihmeeks meille jää. Jo mennyt menoinen saa, on aika surkea, kun valhe kahleeseensa sai kansas Jumala. Kun seisoi vakan alla, totuutes kynttilä, kielolla ankaralla pidettiin kätkössä. Nyt kiitos Jumalalle, kun muisti kansansa, kun kaikuu maailmalle taas puhdas sanansa. Totuuden päivä paistaa, yön jälkeen synkeän, ja noiset saavat maistaa taas vettä elämän. Ken meiltä viedä voisi nyt Herran lahjan sen, kun sana kaulis soipi jo kuulla kaikkien. Kun köyhä rikka hankin, nyt pyhä kirja on siinä turva vankin, ja aarre verraton. Siis auta Jumalamme sun sanas kätkemään, ja meitä uskossamme se auta kestämään. Sun että kirkkaasti sun sanas loistaisi maailman äärin asti, myös synkän poistaisi. Sillä että puhtahana sun sanas kaikuisi, se että kutsuvana sun luokses johtaisi. Valaise Herra mielet, vie armos tuntohon. Sua kohta kaikki kielet, jo tunnustakohon. Amen. Niin kuin sinun sanasi on jalkaimme lamppu ja valkeus meidän tiellämme. Niin kuin Psalmi 119 ja 105 sanoo, niin tähän voimme aina turvata. Niin kuin olen runoillut, että ole kanava enemmän lähteestä juo, ilo sanoman virrata kauttasi suo. Sanan ääressä sielusi virvoittuu, sitä tutkien mielesi uudistuu.
Kiitos mielellä Kristusta kirkastaen, aina iloiten Herraasi palvellen, pyhä henkö sua halaja opettaa, ilosanaman viejänä vahvistaa. Riipu Herrassa, et tule pettymään. Jeesus johdattaa ikuisen elämään. Ja niin kuin minäkin sanon taas joulukuussa, niin viedä ilosanomaa lapsille Pärnuun ja Tarttoon, niin viemme vanhusten kotiin ja lasten koteihin, niin viemme sinne joululahjoja ja jokaisen lahjapaketissa on myöskin niin sanaa myöskin Herralta heille, niin siunatkoon Herra tämänkin matkan ja jokaisen meidän matkaamme. Aamen. Kuunnella tuo virta arkeen,
ystävä tuo onnen tunteen, rukouksen siunauksen, silloinkin kun kiukuttelen, kompastelen, oireilen. Ystävyys tuo onnea, virtaa arkeen jaksaa, yhdessä on vaikeudet helpompi voittaa. Ystävyys tuo onnea, ymmärrystä, rakkautta, yhdessä voi tehdä hommia, oppia vain olla. Yhdessä voi jahkeroida, unelmoida, uskoa, yhdessä voi todistaa, rukoilla ja palvella. Jeesuksessa, Kristuksessa, sain mä parhaan ystävän. Joskus jäljelle vain rantahiekkaan yhdet jäljet jää. Hän mua kantoi käsillänsä läpi myrskysää. Siksi tahdon tänään uskoa, yrittää välittää. Ystävyyden suurin mitta on antaa henkensä. Ystäväinsä edestä sen Kristus täytti ristillä. Sovinto verensä vuodatti ja voitti pahuuden, jotta meillä rauha sovinto ois yli rajojen. Ystävyys tuonne ja virtaa arkeen jaksaa, yhdessä on vaikeudet helpompi voittaa. Ystävyys tuonne ja ymmärrystä, rakkautta, yhdessä voi tehdä hommia, oppia vain olla. Yhdessä voi jahkeroida, unelmoida, uskoa. Yhdessä voi todistaa, rukoilla ja taistella. Sinäkin voit olla jollekulle tosi ystävä. Tahdot rohkaista ja jelppiä, vain olla läsnä. Rukoilkaamme tähän maahan ystävyysherätystä. Alkais kansa tehdä parannusta itsekyydestä. Ystävyys tuonne virta arkeen jaksaa. Yhdessä on vaikeudet helpompi voittaa. Ystävyys tuonnea, ymmärrystä, rakkautta, yhdessä voi tehdä onnia, oppia vain olla. Yhdessä voi ahkeroida, unelmoida, uskoa, yhdessä voi todistaa, rukoilla ja palvella. Shalom. Shalom. Ja Juhanille erityisesti. Mä luulin, että ei enää ole ramppikuumetta, mutta kyllä se vaan sitten yllättää. Ja rima on nostettu kyllä aika korkealle. Mutta mä nyt en ajatella muuta kuin muistella vähän, mikä on meidän yhteinen nimittäjämme, ja se on Jouko Jutila. Yhtenä ystävä, joka siellä Iittalassa vanhuuden päiviä viettelee. Ihmisen voi oppia tuntemaan vasta, jos asuu hänen kanssaan tai matkustaa. Me ollaan matkustettu, mutta ne matkat on aika lyhkäisiä tuonne Kapulanmäelle ja Saranmäkeen. Mutta yksi tilanne on jäänyt erityisesti mieleen, kun menemme Kakolaan. Siinä kun mennään siitä pääovesta, niin siinä oli semmoinen aula, jossa nämä tapaajat odotti ihmisiä. Ja
kun me käveltiin sen aulan läpi, niin Juhani jo evankelioi ne kaikki ihmiset siinä. Tuli palaa, mikä olisi mieluista, voitaisiin vaihtaa nämä vuodet. Mutta se, että haluaisi varmaan vielä niin paljon niitä kuin mulla on. Jotenkin se vankilatyö oli mieluisaa, mutta sitten jollakin tavalla selkä meni niin huonoon kuntoon, että ei pysynyt enää oikein niiden vartijoiden perässä, kun ne vetää vetreet, nuoret ihmiset, niin ne yrittää näkähdyttää vanhan lähetin. Mutta semmoinen ajatus on ollut, että evankeliumi on kaikille sama. Se on tarpeellinen niin vankeille kuin kaikille muillekin. Me kaikki tarvitsemme pelastusta. Ja olen nyt sitten seuraillut tätä Juhanin työskentelyä. Siinä on vauhtia ja en tiedä onko vaarallisia tilanteita, mutta moneen hän kerkiä ja monta lähiä osaa. Että mielellään itsekin omistaisi vähän enemmän sitä tulta. Mutta jokaisen täytyy tulla toimeen niillä lahjoilla, mitkä itse kullakin on. Se oli se 120 vuotta, eli se on noin puolessa välissä nyt sitten. Ja mä uskon, että virtaa riittää sinne asti, jos niin paljon päiviä annetaan. Emme osaa sitten muuta sanoa kuin runsasta Jumalan siunausta ja kylve vakkaseen jyviä. Kiitos. Kannattaa joskus kuunnella se Antti Sainion laulu. Kävin aitalla vai taivaisella. Joo. Sain siementä vakkaseen ja nyt mielellä iloisella käyn Jumalan pellolla. Olen siementä uskossa astun pellon pienalta tuoksuavaa. On hellettä hiestä mä kastun, mutta kylvän kun kylvän mä saan. Nyt tulee, niin kuin yksi saarnaaja sanoi, että tulee minun paras puheeni paras kohta. Minä lopetan. Niin, hyvä juhlaväki ja Juhani tietysti. Muistelin sitä, että milloinhan se oli, kun minä Juhanilta sain ensimmäisen raamatun. Lieneekö se ollut joskus 85-86, lieneekö siellä? Ja luen yhden raamatun jaen ja sitten kerron lyhyesti Juhanin palvelutyö sellaisista pienestä matkaosuudesta. Luen Jeesuksen ihmeellisessä nimessä, roomalaiskirje 1:1. Paavali, Jeesuksen Kristuksen palvelija, kutsuttu apostoli. Erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia. Paratsekonassa, ymmärrämmekö, mitä tällä tarkoittaa? Eroitettu. Se on lahjaksi saadun elämän uskoon tulon jälkeen arvokkaita. Saada kutsu eroittaa elävän Jumalan palvelijaksi. Ja nyt katkelma eroitetun palvelijan työstä.
Tästä on noin 6 vuotta aikaa. Muutin Kankaan päähän ja yritin paikallisessa seurakunnassa käydä. Arvostettu lähetyssaarnaaja talutti minut vanhemmistonkin luokse, ikään kuin vähän suositellakseen, että ota tämä veli, tässä on hyvä veli. Ja ei mitään, vanhemmisto käänti. Ei kuulkaa kuulunut mitään. Minä soitan Juhanille, että onkohan kuule Juhani, Jumala miut kulk, hylännyt nyt. Et enkö minä kelpaa edes mihinkään? Olenko minä pelannut pelini sillä tavalla, väärien valintojen kautta? Juhani puhelimessa jutelin, Kankaan päästä Raisioon soitin. Juhani meni hetken hiljaa. Ja hän alkaa minulle kertoa. Siellä Kankaanpään ympäristössä, siellä on sellainen pieni seura, pieni helluntaiseurakunta, Honkajoki. Mene sinne, se on sinun seurakunta, mihin Jumala sinut lähettää. Minä tein työtä käskettyä, menin seuraavana sunnuntaina kyseiseen seurakuntaan täysin muukalaisen. Tietysti vähän aristelikin mielessä. Siellä tällainen seurakunnan eroitettu vanhin oli lähdössä kokouksesta pois. Hän juoksi perässä ja sanoi, meillä on ensi keskiviikkona rukouskokous, tule sinne. Minä sanoin, minä olen myynyt sieluni tämän maailman ruhtinaan maallisen työn palvelukseen. Minä olen sidottu kaikki illat. Hän sanoi, mutta rukoillaan, että sinä vapautuisit tuosta iltavuorosta, joka sinua sitoo. Ja muutaman viikon päästä. Menikö 4-5 viikkoa? Kyseisessä seurakunnassa täysin tuntemattomana muukalaisena olin ehtooliskokousta saarnaamassa. Ja olen tuolla seurakunnassa 5 vuotta palvelut. Ja huomenna on tarkoitus lähteä ehtooliskokoutta jälleen pitämään sinne. Niin, elikkä tahdoin tämän kertoa. Nämä ovat lahjoja, eläviä todellisia lahjoja, joilla Jumala varustaa kenet? Sen eroitetun, kutsutun, habrestanokonaatsa, Jeesuksen nimessä, Juhani. Sinä olet kutsuttu tähän ihmeelliseen tehtävään. Jatka, pidä lujasti se, mikä sinulle on uskottu. Jeesus koko juhlaväkeä myös siunatko. Amen. Yours.
täällä Herrani kirkkauden, tai yössä jo kokeassa. Käy kanssani Jeesus, voin tuntea sen oman olla sanainiaan. Oman olanaan, olassaan, omanaan olla sanainiaan. On taipale joskus niin uuvuttavaa, käyn keskustelua. Telekani osavaltiossa. Yes. Naaku baga telisina tandi samadulu mee madhyalo oka sahodarudu unnadani nenu anukuntunnan. Kuulen, että keskuudessasi on veli, joka on tasavertaisten isä, jonka tunnen hyvin. Orma Rambo, nouse ylös Jorma. Aplodit Jormalle. Tätä gadichina kaalamu varu bharat deshaniki vacharu. Varu maa prantamlo varu devuni yokka panilo పాలిభాగస్తులుగా ఉన్నారు. వారిని బట్టి నేను ప్రభును స్తుతిస్తూ ఉన్నాను. Ennessä aikamuodossa he tulivat Intiaan, he ovat alueellamme, he ovat Jumalan työssä. Amen. Kiitän heitä. Thank you, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. దేశములో వారి యొక్క సేవ కార్యక్రమాలు అనేకములు ఉన్నాయి. వారి కొరకు అనేక మంది భారతదేశంలో ప్రార్థన చేస్తూ ఉన్నారు. అందును బట్టి మేము ఎంతగానో ప్రభు స్తుతిస్తూ ఉన్నాం. Heillä on monia palveluita Intiassa ja monet ihmiset rukoilevat heidän puolestaan Intiassa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We praying for you. You all. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yohani Rayala garu naa yokka manchi mitrudu. Vaaru naa yokka aatmiya sahodarulu. Gata kontha kaalanga maaku sahavasamu unnadi.
Maru on hyvä ystäväni, he ovat sieluveljeni, olemme olleet seurassa jo jonkin aikaa. Halleluja! Halleluja! Nenu kata gadichina 8 nelala kritamu serchi project prarambhinchanu aa yokka pani koraku varu sahayam andicharu auttoivat minua seurakuntaprojektissa, jonka aloitin viimeksi 8 kuukautta sitten. Amen. Amen. Kuni kärnäällä valla, aardika ibbandulu valla, aiotka chertsi projektu aagipuiju nadi. Tani koroku mirandar kuda prathana chegalarani miyoka anudina prathanalo జ్ఞాపకము ఉంచుకొనగలరని కోరుకుంటున్నా. Toistain syistä kirkkoprojekti on keskeytetty taloudellisten vaikeuksien vuoksi, joten toivon, että voitte kaikki rukoilla sen puolesta ja pitää sen mielessä päivittäisessä rukouksessanne. Yes, yes. Praise the Lord, hallelujah. We praying, we praying. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. మీరు ఇప్పుడు చాలా విలువైనటువంటి సమయంలో ఉన్నారు. కాబట్టి మిమ్మల్ని చూడటం నాకు చాలా సంతోషంగా ఉంది. ఈ సందర్భంగా నేను మీకందరికీ శుభాలు వందనాలు భారతదేశం నుండి తెలియజేస్తున్నాను. Olen erittäin iloinen nähdessäni teidät sellaisena kuin olette nyt niin arvokkaana aikana, ja tässä yhteydessä toivotan teitä kaikkia Intiasta. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much, my dear brother. Thank you. Wonderful time. Yes, and Uppa. These meetings is also Airi and Lauri Lahtinen. Just oh, Airi, yeah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Yes. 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 Very good. I'm so sorry. I did not see Airi and Lauri family. So I'm every day praying for you, Airi and Lauri family. Yes. Every day. Hän rukoilee joka päivä teidän puolestanne ja perheen puolesta. Eri ja Lauri on myös ollut tukemassa tätä kirkkoprojektia. Very good. Thank you very much. And God bless you, my brothers. And see you later. Thank you so much. So much. Thank you. You. And you, please, next, mikä se on lauantai? Saturday. Saturday night. Next Saturday night is you talking this church. You know. Yes. You understand. Yes. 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 So but please do pray for us and Indian ministry and in the name of Jesus, our Savior, Jesus Christ. Amen. Yes, and Jesus Christ Praying Fellowship Church, hallelujah. Eli yes, Jeesuksen, yes, Kristuksen rukousyhteisö, seurakunta, hallelujah. Amen. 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 And see you later, brothers, and thank you very much. And bye-bye, hallelujah. We pray for you, hallelujah. Amen. Amen. My beloved brother, Yohani Rayama, thank you so much. God bless you. Long life. Thank you. Long life. Long life. Pitkä ikä. Nämä on johtavia pastoriveliä Intiassa. Siellä telekassa. Praise Lord. Hallelujah. Praise Lord. Siinä on vielä
Siellä on se oikein kirjoitettu. Ja ihania siunausta kaikille. Kaikki toivotetaan tosiaan niin kuin Juhanille. Ja ensin nyt luen yhden tämän Sointu Takurin runon. Sonnun kanssa juttelin ja hän lähetti sitten Juhanille henkilökohtaiset onnittelut tämän runon myötä. Mä nyt en ehkä ihan tuohon mahtiponteisuuteen pääse, mikä Simolla oli, mutta täällä on myöskin, tässä on hyvät sanat ja mä Juhani sulle henkilökohtaisesti. Syntymäsi tänään juhlitaan, kukkakimpun tahdon ojentaa. Onnittelut lausuamessaan, sinulle nyt taivas antaa parastaan. Suokoon Jeesus kirkkaudestaan, rakkauden sateen ihanan. Saapukoon hän joukkoon juhlivaan, taivas viiniänsä tarjoamaan. Vuodet tulevaiset nähdä saa, vapahtajan rakkautta palaavaa. Lähelleen hän vetää uudestaan nöyrää uskollista seuraajaa. Siunausten maalia kuohahtaa, ystäväni riemuita nyt saat. Kun vain katsot taivaan karitsaa, sinua hän yli kaiken rakastaa. Tämä on kaunis, ihana runo. Ja annetaan tämä paperikin sitten vielä Juhanille. Mutta ajattelin sitä, että tästä niin kuin Soinnun runosta, että ajattele Juhani, miten etuoikeutettu sinä oot. Että sä olet rakastettu Kristuksessa. Sitten sä olet rakastettu Annen ja oman perheen taholta. Sitten sä oot rakastettu ystävien taholta. Sä oot rakastettu työpaikassa. Eli toi ihan niin kuin moninkertaisesti rakastettu Jumalan seurakunnassa. Ja se, että monesti se on niin kuin meidän muidenkin ihan osa, että samalla tavalla niin kuin rakastettuna ja arvokkaana saadaan kulkea eteenpäin. Mutta tänä päivänä, kun juhlitaan Juhania, niin me kaikki oikein, sanotaan, että semmoinen kuin kaukohalaus voitaisiin antaa sulle. Tässä on myöskin niin kuin Juhanin yksiä semmoisia niin kuin rikkauksia, mikä tuli näiden useiden puheiden aikana. Että miten Juhanilla on taito kohdata yksi ihminen ja ottaa hänet ihan todestaan. Ja on siinä samassa, että vaikka hän puhuisi ihan tavallisia asioita, niin siinä on kuitenkin Jumalan voitelu. Siinä on paljon sellaisia niin kuin tiedonsanoja, profeetallista sanaa mukana. Eli Herra antaa omia rikkauksiaan meille Juhanin kautta. Ja on se yksilöihmisten kohtaaminen ja sitten on isojen ja pienempien toi yleisöjen kohtaaminen. Ja jos huomenna haluatte nähdä Juhanin tuolla TV7, niin huomenna kello 20:00 niin ollaan Juhanin kanssa tämmöisessä opetusohjelmassa. Ja Juhani on viisas mies ihan oikeasti, että huomaatte sen esimerkiksi siinä, että miten hyvin hän pystyy niin kuin nappaamaan siitä toi keskustelusta ja tulemaan mukaan ja tuomaan semmoisia niin kuin taivaan rikkauksia ihan niin kuin lyhyesti. Ja sitten mä olen kyllä iloinen monesta Juhanin saarnasta ja puheesta, mitkä on ne itsellekin antaneet paljon. Joskus Juhania on pitänyt muistuttaa ajankulusta. Mikä se semmoinen on? mutta kuitenkin, että hän on pysynyt aisoissa. ja hän on ollut niin hyvässä tosiaan, niin kun Annen koulussa, niin mikäpä parempi, kun siinä tosiaan niin kun saatiin jatkaa semmoista niin kun onnellista yhteistä elämää. Ja ajattelepa, Juhani on saanut maailman parhaimman vaimon Annessa. Ja Anne myöskin maailman parhaimman miehen Juhanissa. Eli tässä on tosiaan niin kun toi iso rikkaus ja sitten se vielä, mitä niin kun tulee kaiken sen lisäksi. Mutta ihan näillä sanoilla ja ajattelin, että me voitaisiin yhdessä lukea Herran siunaus niin kun Juhanin ylle, mutta myöskin samalla niin kun itsemme ylle ja toinen toisemme ylle. Ja sitten sen jälkeen niin ihan tervetuloa sitten vielä kahvia juomaan ja tyhjentämään pöytää. Juhanin ei tarvitse syödä kaikkea yksin. Me armahdetaan sua. Mikä aikaraja?
Ei kun toi Pentti sanoi, että täällä ei ole aikaraja laisinkaan, te saatte nyt te saatte oikein niin kuin viihtyä nyt ja jutella toinen toistena kanssa ja viettää iloista vapaata juhlaa. Mutta nyt Herra siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra valistakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa meidän puolemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.